Suomen surkein kuski. Eikä. Mitä vikaa siinä on? Tosi TV-sarjojen ideat on nykyäänkin niin huonoja jo. Niin. No ton tyhmän ohjelman takia kohtaa kuinka paljon uusia tosi TV-sarjoja, mitkä kertoo jostain Suomen surkimmasta asiasta. No niinku minkälaisia? No kuten... Okei, sun pitää vaan istua tohon satulalle. Ai näin vai? Okei, sun pitää vaan istua sun tuolille. Ai niinku näin vai? Okei, nyt aloitetaan. Nyt. Osaat sä nyt? Pysyksä, pysy paikalla hetki. Joo. Tää on ihan kohta niinku, tää on ihan hyvä. Joo, oota, vielä tosta kun sais ton. Onko se ihan varma, että sä nyt... Joo. Täällä on Peikko! No niin, nyt olen karkoittanut täältä kaikki demonit. Kiitti. Ne alkuukin käydä jo hermoilla. Meillä on pienikkö ongelma. Henikke! Mä oon sun äiti. Häh? Okei, sitten mä en katso tätä enää. Ei, nyt on liian myöhäistä. Mitä? No käy eri TV-kanavien sivuille. Hei, mitä tää on? Sun kaltaisen vaikutteen takia Suomen ja maailman elokuvien ja ohjelmien laatu heikkenee entisestään. Se on vakava ongelma ja sille on tehtävä jotain. Haluatko purkkaa?